Terve. Se on 6800 valaamettia. Akku mennyt niin loppuun. Mä sitä tähän teki jarruremontti. Talvella vaihan tuonne jarrupääsylinterit tuonne keulaan ja takaa. Työsylinterin vaihon ja vähän toisen työsylinterin vaihon nuo tiivisteet. Niin jarrut on nyt kunnossa, mutta samalla lattailin tätä akkua lattailin ja sitten jo pajalta ulos tämän rattorin ja se seuraava yö seisoi tässä pihalla. Ja seuraavana aamuna yritin käyntiin, niin eipä siellä ollut puhtia oikein mitään. Vaihettapa siihen akku. Akku siihen paikalle. Niin jäi vähän hankalasti tuo. Olisi ollut helpompi kuin olisi etuiset ollut linkussa, vaan nepä nyt jäi, kun sitä ei saanut käyntiin. Pitää yrittää saako tätä muljata tänne, muljatettua. Kun yli 40 kiloa painaa kuitenkin tämä akku. Aika raskas nostaa tänne. Niin ostunut kiinni. Uuti pitäisikö ne lähteä kohtuun. Akun kengät irti ensin. Varta-akku. Tässä 180 amperituntinen on olla ja semmosia nahjiin siihen tänne tilalle vai nukkus pisti, niin tuosta lähempää osti vähän halvemman apua kuin vai jospa se meni siinä jonkun aikaa. Tämä pitää saada alas ja uusi tilalle, että kännykkä laittaa tuolle. Litistyy kuitenkin hajalle tuossa. Jemma tuo. Jaha. Tännekään. En tiedä miten mä saisin tämän. Jaksasko tuo? Näin hintelä mies nostaa tätä. Käsikö sylliin kopas. Siinäpä se on. Kuivanahan akku liekki. Ei siinä näy varmaan vuosilukuja. 174 amperituntia. Ei pidä virtaa. Pistin nestettä lisää ja lataasin. Ei pysy virrat. Mikähän muovinpalainen se tuollekin on lentänyt? En tiedä. Mikä se on? Jaha. Jaksettakö me tätä nostaa? Tässä on samankokoinen akku. Vähän halvempi merkki.
Tämä pitäisi painaa 41 kiloa. Tarkasti tuo lavetti tuonne pakoon. Ramuta tänne ylös. Nyppä se on siihen. Tuosta näkyy sitten puuttuu tuota. Liikkailu ikkeä meillä ollessa tuota. Kulttia. Saisi tiukattua akun kunnollaankin. Että jossain vaiheessa laittaisi. Joo, tämä on maffiakku. MAFF. 180 amperituntia. Suojautut pois. Tässä on vissiin Puolassa tehty. Puolassa tehty tämä. Tiukkaus. Ups. Kato konnaa, kun se otti runkoon. Meinas jo räpsäyttä tullut. Sepä on siinä. Siinä on uusi akku. Takku paikallaan. Pistetään tuohon tuota. Sokkani pyssyy tuo kelekkä tuolla paikalla. Eikä se. Kokkeella lähteekö se käyntiin. Se on tässä nyt talvesta seisonoin kuin kertaakaan. Kokkilusta vielä käynti. Tässä ainakin merkkiolo tuli. Tässä on tämä sinne halakohommaa. Klapikonne eteen. Sitten vähän hehkuu. Äskeisessä kun lämmintä kuitenkin ollut 6-7 astetta päivässä, päivällä, niin lähtee ihan. Tämä on yleensä ollut hyvä lähteä käyntiin. Mutta mikähän sinä nyt jo? Hämminkö, kun se ei yritäkään oikein. Mikä siinä? Ei lähe. Onko se joku polttoaineongelma? Ei, nyt muuttaa tuota. Voita tutkia, mikä siinä on. Yleensä se pitäisi vähän pyöräyttää, niin hörähtää käyntiin.
Jaa, näinpä rupean tutkimaan, mikä siinä on.